Oikein hyvää myöhäisyötä. Nimittäin kello on todellakin lähes 11. Ei nyt vielä, mutta melkein. Eli koskaan tehnyt videoita näin myöhään, mutta tänään on olosuhteet ollut sellaiset, että ei oikein yksinkertaisesti ole voinut pystyä aikaisemmin tekemään. Ja sitten taas mulla on se tapa, että mä en näitä jätä yleensä tekemättäkään kertaakaan, koska Jumalan sanasta on kysymys, niin silloin näitä tehdään, koska se on tärkeää. Mutta vaikka tämä tulee nyt yöllä tämä video, niin sinähän voit katsoa tämän mihin aikaan päivästä sinä haluat. Mutta toivotan sinut tervetulleeksi mukaan ja mennään suoraan asiaan. Me jatketaan Raamattua. Meillä on kirje roomalaisille menossa ja sitten mennään näihin muihin päivän Jumalan sanoihin vielä, kun tätä päivää on jäljellä. Eli 10. luku on edessä ja tämä on aika lyhyt, joten mennään se nyt sitten läpi. Veljet, minä toivon sydämestäni ja rukoilen Jumalaa, että he pelastuisivat. Voin todistaa, että he ovat täynnä intoa Jumalan puolesta, mutta heiltä puuttuu ymmärrys. He eivät tiedä, mitä Jumalan vanhurskaus on, ja yrittäessään pystyttää omaa vanhurskauttaan he eivät ole alistuneet siihen vanhurskauteen, joka tulee Jumalalta. Kristus on näet lain loppu, ja niin tulee vanhurskaaksi jokainen, joka uskoo. Sillä vanhurskaudesta, joka perustuu lain noudattamiseen, Mooses kirjoittaa, joka tekee, mitä laki vaatii, saa siitä elämän. Mutta uskon vanhurskaus puhuu näin. Älä kysy sydämessäsi, kuka voi nousta taivaaseen, nimittäin tuomaan Kristusta maan päälle. Tai kuka voi laskeutua syvyyksiin, nimittäin noutamaan Kristusta ylös kuolleista. Mitä siis on sanottu? Sana on lähellä sinua, sinun suussasi ja sinun sydämessäsi, nimittäin se uskon sana, jota me julistamme. Jos sinä suullasi tunnustat, että Jeesus on Herra, ja sydämessäsi uskot, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, olet pelastuva. Sydämen usko tuo vanhurskauden, suun tunnustus pelastuksen. Kirjoituksissa sanotaan, yksikään, joka häneen uskoo, ei joudu häpeään. Juutalaisen ja kreikkalaisen välillä ei ole eroa. Kaikilla on sama Herra, ja häneltä riittää rikkautta kaikille, jotka huutavat häntä avukseen. Onhan kirjoitettu, jokainen, joka huutaa avukseen Herran nimeä, pelastuu. Mutta kuinka he voivat huutaa avukseen sitä, johon eivät usko? Kuinka he voivat uskoa siihen, josta eivät ole kuulleet? Kuinka he voivat kuulla, ellei kukaan julista? Kuinka kukaan voi julistaa, ellei häntä ole lähetetty? Onhan kirjoitettu, kuinka ihanat ovat ilosanoman tuojan askelet. Mutta kaikki eivät ole olleet evankeliumille kuuliaisia. Jesaja sanookin, Herra, kuka on uskonut meidän sanomamme? Usko syntyy kuulemisesta, mutta kuulemisen synnyttää Kristuksen sana. Nyt kysyn, eivätkö he ehkä ole kuulleetkaan siitä? Varmasti ovat. Heidän äänensä on kaikunut kaikkialle, heidän sanansa maan ääriin asti. Mutta eikö Israel ole sitä käsittänyt? Jo Mooses sanoo, minä saan teidät kadehtimaan kansaa, joka ei ole kansa, vihamaan pakanoiden ymmärtämätöntä joukkoa. Jesaja sanoo vielä rohkeammin, ne, jotka eivät minua etsineet, ovat minut löytäneet. Olen ilmaissut itseni niille, jotka eivät minua kysyneet. Israelista hän sen sijaan sanoo, päivästä päivään olen ojentanut käsiäni uppiniskaista ja vastustelevaa kansaa kohti. Tässä oli 10. luku ja tämä oli oikeastaan niin kuin otsikoitu, pelastus on tarkoitettu kaikille. Ja sitähän se on. Kaikille se pelastus on mahdollista. Ja loppupeleissä se ei vaadi kuin uskoa Jeesukseen, Kristukseen ja Jumalan, että niin kuin tässä Raamatussa sanottiin. Ja ennen kaikkea tämä on niin kuin aika tärkeä tämä roomalaiskirjeen 10. luku, koska sen voi lukea uudestaan ja uudestaan epätoivonkin hetkellä, koska se antaa sen pelastusvarmuuden. Ja täällähän sanottiin ihan selvästi, että jakeessa 8. Mitä siis on sanottu? Sana on lähellä sinua, sinun suussasi ja sinun sydämessäsi, nimittäin se uskon sana, jota me julistamme. Ja 9. jae. Jos sinä suullasi tunnustat, että Jeesus on Herra, ja sydämessäsi uskot, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, olet pelastuva. Sydämen usko tuo vanhurskauden, suun tunnustus pelastuksen. Ja kirjoituksissa sanotaan, yksikään, joka hänen uskoo, ei ollut häpeää. Eli usko Jeesukseen ja siihen pitää uskoa, että Jumala
kaikkivaltias, meidän ainoa pyhä Jumalamme, on herättänyt hänet kuolleista. Ja sanot suulla tunnustat tämän ja sydämessäsi uskot siihen, niin tämä on sitä myöten selvä. Mutta se vaatii sen uskon ja toki sitten sen, että uskon tiellä ja sanaa noudatetaan. Ne pitää muistaa. Mehän ei tekojemme puolesta pelastuta, vaikka me tehtäisiin mitä, ja se on mahdotonta. Koska kukaan ihminen, vaikka tekisi koko elämänsä aikana pelkkää hyvää ja tekisi mitä Jumala sanoo, niin se ei sinänsä, vaan se usko on se, millä me pelastutaan tästä maailmasta. Ja se on se hirvittävän tärkeä. Toki siihen sitten lisätään se, että se usko on kaikista se pelastava asia, mutta sitten tietenkin meidän pitää pyrkiä hyvään. Että ei me voida unohtaa myöskään sitä, mitä Jumala meille on opettanut. Se on sanassa ja se on yksinkertaisesti totuus. Roomalaiskirjettä jatketaan sitten huomenna, vähän inhimillisempään aikaan. Sitten mennään päivän sanaan, vielä kun tälle päivälle se on. Valitusvirret, luku 2, jakeet 18 ja 19. Huutakaa Herraa, huutakaa sydämenne pohjasta, te Sionin muurit. Anna kyyneltesi virrata kuin puro päivät ja yöt, vailla hetkenkään lepoa, Sion. Älkööt silmäsi kuivuko, nouse, huuda ja valita yöllä jokaisen vartiovuoron aikaan. Vuodata sydämesi tuska Herran kasvojen eteen. Kohota kätesi häntä kohti lastesi elämän puolesta. Heitä viruu joka kadun kulmassa, he nääntyvät nälkään. Ja sitten se avataan tämä, onko meidän hyvinvointimme näennäistä ja ylellisyytemme vain sumua, koska kansamme ei liian aikoihin voinut näin huonosti. Olemmeko saaneet rikkautemme myötä monta hyvää ja 100 kaunista, mutta kadottaneet samalla sielumme. Ehkä nyt onkin ilon sijasta itkun aika. Ehkä nyt on aika kohottaa kädet Herran puoleen, lastemme elämän puolesta. Ehkä on aika antaa kyynelten virrata vailla lepoa, kunnes Jumalamme antaa jälleen armon sanansa virrata kansamme keskuuteen. Me voimme saavuttaa mitä tahansa, mutta ilman Jumalaa meillä ei ole todellista menestystä. Me voimme menettää mitä tahansa, mutta Jumalan kanssa meillä ei ole todellista hätää. Pyytäkäämme Herraltamme elämän leipää, sillä lapsemme viruvat kadunkulmissa ja nääntyvät pian nälkään. Olemme kadottaneet sanasi pyhän voiman. Aamen. Ja tämähän se on. Meidän pitäisi pyytää Herraltamme sitä elämän leipää. Ja Jumalan sana on niin vahva, että sitä pitäisi lukea mahdollisimman paljon, jotta me oppisimme, vaikka sitten pienissä osissa, jos tuntuu, että liikaa. Ja sitten tässä käytettiin myös näitä, että tähänkin hetkeen, että tänäkin päivänä pyytäkäämme Herralta elävän leipää, sillä lapsemme viruvat kadun kulmissa ja nääntyvät pian nälkään. Olemme kadottaneet sanasi pyhän voiman. Ja tätähän tapahtuu kirjaimellisesti. Siellähän on maailmassa lapsia viruu pitkin katuja, aikuisiakin ihmisiä, ja on paljon maailmaa, missä ei ole niin kuin ruokaa eikä mitään muutakaan. Että kyllä meidän, niin kuin, jos Raamatussa on ollut kaikkea hätää, niin kyllä sitä tänä päivänä on melkein joka maailman kolkassa. Sitten mennään tähän kirkkovuosikalenterin puoleen. Ja päivän psalmi on 56, jakeet 2-5 ja 9-14. Armahda minua, Jumala, ihmiset väijyvät minua, alati he ahdistavat ja sortavat minua. Viholliseni väijyvät minua kaiken päivää, kaikki hyökkäävät armottomasti minua vastaan. Kun pelko minut valtaa, minä turvaudun sinuun. Sinun sanaasi, Jumala, minä ylistän, sinun minä luotan, en pelkää mitään. Mitä voi minulle kukaan kuolevainen? Pakolaisuuteni päivät sinä merkitset muistiin. Kokoa kyyneleeni leiliisi, merkitse ne kirjaasi. Kun pyydän sinua avukseni, viholliseni pakenevat. Silloin minä tiedän, että Jumala on puolellani. Jumala, minä ylistän sanaasi. Herra, minä ylistän sinun sanaasi. Jumalaan minä luotan, en pelkää mitään. Mitä voi minulle kukaan ihminen? Olen antanut sinulle lupauksen, Jumala. Minä täytän lupaukseni, uhraan sinulle kiitosuhrin. Sinä pelastit minut kuolemasta, et antanut jalkani astua harhaan. Minä saan vaeltaa Jumalan edessä, siellä missä on elämä ja valo.
Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Kohta iltarukousteksteihin Jaakobin kirjettä ja psalmia tulossa, mutta nyt otetaan sitten tämän päivän Joyce Meyer. Ja eilen se oli Pyri erinomaiseen elämään. Ja tänään meillä on otsikko sitten kohtaa totuus ja löydä vapaus. Ja täällä on Johanneksen kirjeen 16. luku ja 13 ensiksi. Mutta kun hän tulee, totuuden henki, johdattaa hän teidät kaikkeen totuuteen. No sitten tässä Meyerin avaa tätä Raamatun tekstiä. Totuuden kohtaaminen omasta itsestä on olennainen avain siihen, että saat kokea läpimurron voittoa. Jos haluat elää jatkuvasti uusilla voiton tasoilla, sinun täytyy pysyä avoimena ja vastaanottavaisena totuudelle omasta itsestäsi. Tässä ei ole kyse väärän ajattelun ja käyttäytymisen pinnallisesta tunnustamisesta. Se on avoin ja rehellinen tunnustus synnistäsi Jumalan edessä, mikä saa aikaan katumuksen asenteen. Se taas on halukkuutta mennä oikeaan suuntaan. Tämä voi olla tuskallista, mutta kun kohtaat totuuden ajattelutavoistasi, vaikuttimistasi ja toimintatavoistasi, se auttaa sinua siirtymään epätoivon yläpuolelle ja kokemaan suuremmoista yhteyttä Jumalan kanssa. Totuus omasta itsestä saa usein aikaan suurta kipua, mutta totuus Jumalan sanasta saa aikaan suurta eheytymistä. Kun jatkat vaellustasi hänen sanassaan, totuus tekee sinut vapaaksi. Sitten tässä pyydetty katsomaan Johanneksen kirjeen 8. luku ja 32, joka voidaan toki tehdä tässä, kun puhutaan Raamatun sanasta. Niin katsotaan nyt sitten, mitä täällä kerrotaan. Taas käyttää tätä ensimmäinen, se on otetaan tästä Raamatusta 328. Se on tässä näin. Se oli 8.30, hetkinen. Eihän se voi olla mitenkään. Nyt täytyy tarkistaa. On tarkkoja juttuja. Se oli Johanneksen kirjeen 16, 8.32, eli kyllä mä ihan oikein on, mutta mitäs ihmettä, minkä ihmeen takia täällä on nyt sitten, hetkinen, katsotaanpas, eli se on varmaankin sitten, onko se nyt sitten evankeliumi Johanneksen mukaan, koska tossa ei riitä luvut, tuossa äsken katsotussa. Tämä on tätä opettelua, kirjaimellista opettelua. Se oli 8.32. Katsotaan, jos täältä löytyisi siihen nyt sitten vastaus. 8 on tässä ja 32. Joo, te opitte tuntemaan totuuden ja totuus tekee teistä vapaita. Tämä oli evankeliumi Johanneksen mukaan. Mutta Johanneksia on tuolla Raamatussa muitakin, niin menee vähän sekaisin nämä Johannekset. Mutta sitä tässä on kysymys. Eli tässä puhuttiin totuudesta. Ja totuus, Raamattuhan on totuus ja löydä vapaus. Ja kun me löydetään Raamatusta sitä totuutta koko ajan lisää, niin sulle tulee entistä vapautuneempi olo. Ainakin siltä osin, että sä pystyt ymmärtämään, mitä Jumala toivoo meidän, tai miten meidän pitää toimia. Se on kaiken ydin. Se on ihan kaiken ydin. Ja sitten tässä nyt enemmän puhuttiin myöskin siitä itsestä. Eli totuuden kohtaaminen omasta itsestä on olennainen avain siihen, että saat kokea läpimurron voittoon. Jos haluat elää jatkuvasti uusilla voiton tasolla, sinun täytyy pysyä avoimena ja vastaanottavaisena totuudelle omasta itsestäsi. Tässä ei ole kyse siis väärän ajattelun ja käyttäytymisen pinnallisesta tunnustamisesta. Se on avoin ja rehellinen tunnustus synnistäsi Jumalan edessä, mikä taas saa aikaan katumuksen asenteen. Se taas on halukkuutta mennä oikeaan suuntaan, joka on taas tosi tärkeää. Eli
silloin kun meidän oma käyttäytyminen ja sen pinnallinen tunnustaminen, niin silloin kun me tullaan Jumalan rehellisesti se kertomaan, että tiedostetaan, että ollaan tehty väärin, niin silloin me tullaan Jumalan eteen. Tämä voi olla tuskallista, mutta kun kohtaa totuuden ajattelutavoistasi, vaikuttimistasi ja toimintatavoistasi, se auttaa sinua siirtymään epätoivon yläpuolelle ja kokemaan suuremmoista yhteyttä Jumalan kanssa. Totuus omasta itsestä saa aikaan usein suurta kipua, mutta totuus Jumalan sanasta saa aikaan suurta eheytymistä. Kun jatkat vaellustasi hänen sanassaan, totuus tekee sinut vapaaksi, kirjaimellisesti niin kuin tuossa Johanneksen evankeliumissakin sanottiin. Eli meidän pitää ymmärtää se Jumalan sana kirjaimellisesti. Ja mitä enemmän me kuljetaan siinä Jumalan sanassa, niin me vapaudutaan koko ajan semmoisista turhista, meitä jarruttavista, epävarmoista tilanteista. Tavallaan se Raamatun sana niin kuin koko ajan lisää, kun me ruokitaan sitä itsessämme ja ymmärretään, mitä Jumala haluaa sanoa meille tuolla Raamatussa, niin silloin me vapaudutaan ja huomataan, että hyvänen aika, että miten hienoa on olla Jumalan seurassa. Kaikki epävarmat olotilat, ajatukset, kaikki tällaiset alkaa pikkuhiljaa katoamaan, kun sä ymmärrät sen ytimen, mitä Jumala haluaa meiltä. Ja se suunnaton rakkaus ja armo, mikä hän on meille antanut joka päivä. Ja koko ajan pelkkää hyvää, koska Jumalahan ei tuo meidän elämään mitään pahaa, vaan se tuo meidän elämään hyvää. Se pitää muistaa. Koska yleensä meillä on jollakin on taipumusta siihen, että me syytetään Jumalaa siitä, että nyt tapahtuu näin karmeita juttuja. Miksi sä Jumala sallit tämän? Silloin se on jonkun muun kuin Jumalan aikaansaama. Se ei ole silloin Jumalasta, koska Jumala on hyvää. Jumala on tietenkin tuomitseva, hän on ankara, mutta se tulee nähtävissä sitten, kun mennään viimeiselle tuomiolle. Se on sitten taas oma juttu. Se siellä kaikki meidän väärin puhutut sanat, asiat, mitä me ollaan suusta päästetty tältä sydämen kautta, ne tuomitaan. Jokainen sana, mitä tullut väärin. Ja siinä kohtaa tulee tämä niin sanottu pelastus myöskin, koska ajattele se, että Jumala näkee Jeesuksessa, Kristuksessa sitten sen pelastuksen tilanteen, eli tavallaan Jumala ei tuomitse sinua, vaikka sun syntitaakkas olisi ihan 1 000 000 metriä pitkä. Koska se Jeesuksessa, Kristuksessa, Jeesus näkee, että sä oot uskonut häneen. Se usko Jeesukseen Kristukseen, koska Jeesus on meidän portti iankaikkiseen elämään. Niin silloin Jumala tekee sut aivan valkoiseksi. Sä olet pelastettu. Sitten taas se porukka, joka ei ole Jeesusta tuntenut eikä ottanut vastaan, niin kuin olen aika moneskin videossa sanonut, niin sitten jää tämä toinen vaihtoehto ja sitten tulee tuomio. Ja sieltä tulee tuomion perään. Tai koska kaikille se tulee, mutta sanotaan niin kuin pelastusvarmuuden kannalta, joka jää Jumalan vastuulle. Tietenkin me ei kukaan voida lähteä ylvistelemään, että minä pelastun. Tai toi menee helvettiin tai jotain muuta. Se ei ole meidän tehtävä. Se on Jumalan tehtävä. Ja se, että miten me ollaan, niin kuin, ollaanko me uskottu sydämessä Jeesukseen, niin kun Jumala tutkii meidän sydämet. Ja sitten päästään siihen tilanteeseen, että ollaan siinä pelastusmahdollisuudessa. Ja se on se valtava asia. Iankaikkinen elämä tai iankaikkinen kadotus. Siinä on ne 2 tasan tarkkaa vaihtoehtoa. Mutta Jumala on niin rakastaa meitä, että hän haluaa meistä jokaisen taivaaseen. Hän haluaisi jokaisen meistä taivaaseen. Kaikki haluaisi sitä itse ottaa vastaan, sitä mahdollisuutta. Se on valintakysymys, että kiinnostaako vai ei. Ja sen takia niin, mutta totuus, tässä nyt puhuttiin totuudesta, niin sitten se asia, että Jumalahan kun rakastaa meitä, niin se totuus on myöskin se meistä itsestämme, että me ollaan arvokkaita. Meidät on ostettu kalliilla hinnalla, jokainen meistä. Eli vaikka me kuinka ajateltaisiin itsestämme, että me ollaan pohjasakkaa, me ei olla arvokkaita tai muuta, me ollaan täysin mitättömiä. Jumalan silmissä me ollaan kaikki arvokkaita, jokainen. Ja sen takia niin mä sanoisin, että se Jumalan armo on aivan valtava juttu.
koska se armo on juuri se, joka meidät voi pelastaa Jeesuksen Kristuksen kautta. Mä vähän liiankin usein ehkä puhun näistä samoista asioista, mutta vähän yleensä kiertää vähän samaa juttu. Mutta totuus on Jumalan sana, se on Raamatussa ja sitä pitää niin kuin lukea, ruokkia itsensä. Ja kun sä ruokit itsensä, sä oot kohta vapaa. Ajattele, sä oot niin vapautunut, että mikään maallinen asia, murhe, vastoinkäyminen ei romuta sun iloos millään tavalla, koska sä pääset koko ajan sisään enemmän siihen. Silloin tämä vapaus vapauttaa sut niistä, koska vastoinkäymisiä tulee aina uskossakin, ikäviä asioita tulee aina uskossakin, mutta kun se vapaus täyttää ja sulla on semmoinen rauha täällä sydämessä Jeesukseen, Kristukseen, niin se peittää kaiken tämmöisen maallisen turhuuden, koska sillä ei ole mitään enää, puhumattakaan nyt sitten synnellisyydestä. Jos meillä on niin kuin syntiin taipuvaisia, niin sitten on niin kuin eri asia. No sitten mennään näihin iltarukousteksteihin. Ja täällä on Jaakobin kirjeen 1. luku ja sen jakeet 26-27. Jos joku luulee olevansa Jumalan palvelija, mutta ei pysty hillitsemään kieltään, hän pettää itsensä ja hänen Jumalan palveluksensa on turha. Puhdasta Jumalan ja Isän silmissä tahratonta palvelusta on huolehtia orvoista ja leskistä, kun he ovat ahdingossa, ja varjella itsensä niin, ettei maailma saastuta. Varoittava teksti Jaakobin kirjeestä. Eli jos joku luulee olevansa Jumalan palvelija, mutta ei pysty hillitsemään omaa suutaan, kieltään, hän pettää itsensä ja hänen Jumalan palveluksensa on turhaa. Puhdasta Jumalan Isän silmissä tahratonta palvelusta huolehtia orvoista ja leskistä, eli tällaisista heikoista yksinäisistä ihmisistä, kun he ovat ahdingossa, tässä vielä sekin tähän lisättiin, ja varjella itsensä niin, ettei maailma saastuta. Aamen. Sitten on psalmi 17, jakeet 1, 8 ja 15. Herra, kuule minua, minä etsin oikeutta. Kuule minun avun huuntoni, ota vastaan rukoukseni. Minä puhun sinulle vilpittömin huulin. Sinulta saan oikean tuomion. Sinun silmäsi näkevät, mikä on totta. Sinä tutkit sydämeni. Yölläkin sinä minua tarkkaat. Sinä koettelet minua, mutta et löydä minusta mitään väärää. Minun suuni ei puhu pahaa. En ole tehnyt niin kuin muut tekevät. Olen totellut sinua ja välttänyt väkivallan teitä. Sinun polullasi minä olen pysynyt. Jalkani eivät ole horjahtaneet pois sinun tieltäsi. Minä huudan sinua avuksi, Jumala, ja sinä vastaat minulle. Kuuntele minua, kuule, mitä puhun sinulle. Osoita minulle ihmeellistä hyvyyttäsi. Sinä pelastat väkevällä kädelläsi ne kaikki, jotka etsivät sinusta turvaa vihamiesten uhatessa. Varjele minua niin kuin silmäterääsi, peitä minut siipiesi suojaan. Minä saan nähdä sinun kasvosi, sillä minä olen viaton. Kun herään unesta, sinun läsnäolosi ravitsee minut. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Ja sitten on vielä parit rukoushetket tähän ja otetaan Isä meidän seuraavaksi. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ja kohta otetaan vielä tuo iltarukous, mutta otetaan vielä tuolta synnin tunnustustakin 700 alkuisia ovat, niin ja otetaan 703. Laupias Jumala, rakas taivaallinen Isä,
joka olet kärsivällinen ja pitkämielinen, ja annat armossasi anteeksi pahat teot, rikkomukset ja synnit. Me olemme tehneet syntiä, olleet jumalattomat ja rikkoneet sinun tahtoasi vastaan. Mutta älä muistele pahoja tekojamme, äläkä viivytä armahdustasi, sillä me olemme joutuneet hätään ja ahdinkoon syntiemme vuoksi. Auta meitä Jumala nimesi kunnian tähden. Pelasta meidät ja anna kaikki syntimme anteeksi. Anna meille pyhän henkesi armo, että luopuisimme syntisestä elämästämme ja saisimme luonasi iankaikkisen elämän. Poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Ja sitten otetaan perjantain myöhäisyön, illan tai yön tässä videossa iltarukous. Rakas vapahtaja, Pyhä ristisi sovituksen puu kohoaa tänäänkin seurakuntasi keskellä. Ole ylistetty ristin kuolemastasi ja sovituksen sanasta, jota saamme kuulla. Varjele, ettei mikään valhe pimentäisi meitä pelastuksen tietä eikä ristin selkeää sanomaa. Kun omaa tuntoamme painaa syyllisyys ja rauhattomuus hämmentää mieltä, auta meitä parantumaan ja löytämään rauha sinun haavoissasi. Sinulle olkoon ylistys ikuisesti. Aamen. No niin, siinä olivat tämän päivän eli tämän perjantain yön rukous ja Jumalan sanan tähän videoon. Ja tosiaan tähän meni nyt todella myöhään nyt tämä videon tekeminen, mutta ei se haittaa, koska te voitte katsoa tämän sitten koska katsotte. Ja näin poispäin. Toivotan kuitenkin sinulle paljon siunausta, paljon kaikkea hyvää, rauhan ja rakkauden ja Jumalan armon ja Jeesuksen Kristuksen, Jumalan pojan syntien anteeksiantoa teille kaikille. Pysykää Jeesuksessa ja Jumalassa, koska ne ovat tärkeitä valintoja. Siunausta koko viikon loppuusi, mutta me nähdään siis huomenna taas ja uudella sanamäärällä ja katsotaan, mitä Jumala huomenna haluaa meille muistuttaa. Mutta nyt ei muuta kuin kiitoksia tästä. Nyt tämän videon tekohetken vasta toivotan hyvää yötä ja kaikille sitten hyvää huomenta tai päivää tai alkuiltaa, milloin sitten ikinä katsotkaan tämän videon. Mutta joka tapauksessa niin nähdään taas lauantaina ja nyt ei muuta kuin tässä kohtaa siunausta ja öitä. Moi moi!